No niin. Tervetuloa Pissuutisen minun Marjan kanssa. Tänään aloitamme kotimaan uutisilla. Kotimaa! Tänään kello 20.35 yksi mies puukotti itsensä jossain Askolassa. Juuri tietomme saannin mukaan hän teki itsemurhan. Odota. Nyt tiedetään, että hän käytti puukkoa, kun puukotti itsensä. Sillä välin, kun minä kosketin tissejä. Ja nyt ulkomaahan. Ulkomaa! Irakissa on vielä sota, kun hirveän monta, siis ihku, tommosia sotilas niinku ryntää. Niin, ja mä kosketan tissejäni. Urheilu! Tänään urheilussa ei oikeastaan siis sillä tapahtunut mitään. Kun kaikki katsoi sitä koetotyyppiä Irakin sotaa ja kun mä kosketin tissejäni. Kulttuuri! Siis kun Leonardo DiCaprio niin söpö! Ja vielä sää. Tänään satoi. Huomenna ehkä sataa. Emme tiedä, mutta ei olla varmoja. Kiitos. Se oli kaikki tältä enää. Kiitos. Ja hyvää yötä. Ihko!